Niin, otit Matti Rantanen pienen varaslähön tähän kesäkauteen sinäkin tuolla Sardiniassa. Joo, siellä käytiin pari viikkoa olemassa, että siinä parina päivänä ajeltiin vähän testiä ennen kisaa ja sitten nuotitukset ja kisa päälle. Että harmittavasti kisa jäi tällä kertaa vähän lykköseksi, että hajosi moottoriautosta ja sitä kautta pieni tulipalo ja sitten ei pystytty enää uudestaan starttaa lauantaina eikä sunnuntaina. Alla oli tollainen Mitsu uusi R4, miten se, oliko siinä mitään huomattavia eroja? No kyllähän sen huomasi, että justiin jousituspuoli on tehty sellaiseksi, että se kestää enemmän iskuja. Että ei siellä nyt muuten ollut sellainen huomattavaa eroa, että kun tämä auto vielä oli aika painava, että painoi sen 1400 kiloa, niin ei ollut sellainen painohyötyä, mitä siinä myös haetaan. Että vaikea sanoa sitten muuten, että aika laillahan se on samanlainen ajaa kuin tuommoinen N-ryhmän auto, että kun samat voimansiirron osat ja samat moottorit ja tämmöiset, että ei siinä ole sellainen ajoltaan hirveästi eroa. Talvikaudelta hyvä sijoitus takataskussa edellisestä kisasta. Nyt on Vanaja-Linnaralliin varmaan mukava lähteä. On totta kai aina tavallaan kotiralli kuitenkin tässä, että asun 35 kilsan päässä tästä näin, niin totta kai se on ihan mukava lähteä tänne näin, kun on enemmän tuttuja vielä reitin varrella kattelemassa ja näin, että tästä on ihan hyvät lähtökohdat. Että katsotaan sitten, miten tuolla meidän vanhemmalla evoluutiolla keritään tonne noiden Salon ja kumppaneiden kyytiin. No mitä luulet, kerkeekö sinä tuttuja morjestella? No ehkä jossain risteyksissä. Miten nuo loppukausi, onko Jyskelä tänä vuonna ohjelmassa? No kyllähän sinne tähdätään, että päästäisiin jollain kalustolla sinne ja totta kai tavoitellaan, että päästäisiin sillä VRC-kalustolla ajamaan, mutta tämän hetken tilanne ei ole vielä niin hyvä, vaikka nyt on lupauksia, että Mini tulee ensi vuonna ja Volkswagen 2013, mutta vielä se ei auta tähän tilanteeseen mitään, niin on hankalaa ton rahan kanssa, että vaikea sopia minkään tiimin kanssa semmoista järkevää pakettia, millä pystytään toteuttamaan kisa. 2009 oli tosiaan 5. siellä Jyväskylässä, niin sitäkö lähdet sitten, jos kisa starttaa, niin parantamaan sijoitusta? No niinhän se kai pitäisi, että ei ainakaan hirveästi huonommalla siellä auttaisi olla, että helppoahan se ei tule olemaan, että siellä on kovat kuljettajat edelleen kaikissa tehdasautoissa ja näin, että se täytyy katsoa vähän, että mikä on järkevin paketti lähteä ylipäätään Jyskälään, jos sinne VRC:llä lähdetään. No minkälaiset terveiset haluat lähettää nyt tutuille sitten sinne Vanaja-Linnarallin reitin varteen? No ei siinä mitään. Toivotaan, että on hyvä keli ja kaikki pystyy nauttimaan ja kuskit esittää hienoja sladeja, niin siellä nähdään sitten toivottavasti vauhdikkaasti ohi menne. Niin että käsiä yhteen vaan penkalla. Joo, ei siinä mitään. Kyllä tuulet taas saa, jos pitkiä luisuja tulee.